juoksukunto ihan tikkarissa? Tuntuu aika pahalta ottaa muutama juoksuaskel. En ole tällä niin kuin suoraan juossut 6-7 vuoteen. Milläs kepiltä lähdet pelaamaan? Mulla on 8. No ammattimiehet sanoo, että 7 on ihan hyvä. Jos on hyvä avauksen, niin sit pitää himmailla sitä toista lyöntä. Ollaan ehkä sellaisessa täydenlyönnin kunnossa. Mikähän voisi olla aika? Kovat jätkät juoksee alle 5 minuuttia. Ei ole itsellä ihan niin korkeat tavoitteet. No moi!